kiitoksia, tulee, kiitoksia. Tulee. No niin, mittepäs Pekka, minkälaisilla mielillä? No semmonen pulma mulla tässä nyt on, että minä olen 2 vuotta ollut osa-aikaisena leipurina. Ja nyt alkaa pikkuhiljaa riittämään, että minä olen enemmän leiponut nykyisin kotona kuin töissä, mitä on tarvinnut leipoa. Tuota, teillähän oikeesti on nyt tosi paljon metallissa niitä paikkoja. Tulfakilla on kanssa 2 koneistajapaikkoa. No hei, no siinähän se on. No niin, se on kuutvosen Pekka tässä, terve, kun teitä häirittyy. Joo, tässä minä on tämmösen työhankkeen toimistolla on, ja tuossa huomattiin, että teillä olisi työpaikka aakin, niin minä, että mitenköhän minä pystyisin hakemaan sitä, ja voisikohan teillä tulla käymään vaikka kylässä tässä ihan täysin. Tulf Oy on iisalmelainen hienomekaanisia komponentteja valmistava koneistusalan yritys. Työntekijöitä on noin 60, joista 20% naisia. Viimeisen vuoden aikana on työllistetty noin 15 henkeä, joista 12 on tullut paikallisen ytyöhankkeen kautta. Tehtaalla työskentelee pääasiassa koneistajia, mutta toki tarvitaan myös muun muassa koneasentajia, varastotyöntekijöitä ja toimiston puolella toimistohenkilökunta. No nyt varmaan olisi semmoinen hyvä hetki tuonne YSAOn puoleen kääntyä ja pyrkiä metallipuolelle. No niin Pekka, pääset työssä oppimaan. Oon minä tätä aloittanutkin. Pekka, tule! Tulehan Pekka peremään. Istu siihen. Alas. Onko minä hajottanut jo? Mitä? Sinäkö? Et, päinvastoin. Tässä kuule tarjottais sulle työsopimusta. Onko oikein? Kyllä. Kiitoksia. Tervetuloa metallin käsittelyyn. Kiitos. Tässä olisi sinulle nämä työvaatteet. Kiitos.